Minä olen Olli Ikonen ja minä toimin myyntijohtajana ICT-konsulttitalo Code Oy:llä. Minun työkuva on oikeastaan aika laaja. Pääasiallinen osa minun työtä on koodareiden myyminen erilaisiin asiakastoimeksiantoihin. Mutta sen lisäksi minä olen hyvin vahvasti mukana myös meidän rekrytointiprosessissa, koska minä haluan haastatella itsekin kaikkia, jotka meille tulee töihin. Et minä pystyn vähän vaikuttaa siihen, mitä minä tuun sitten myöhemmin tarjoamaan meidän asiakkaille. Ja sitten minä olen hyvin paljon mukana myös meidän markkinoinnissa ja oikeastaan kaikessa niin kuin ulospäin lähtevässä viestinnässä. Minä opiskelin Sampossa tieto- ja viestintätekniikan alaa. Eli silloin se kulki vielä nimellä Datanomin koulutusohjelma ja minä valmistuin sieltä 2011. Minä tykkäsin tosi paljon opiskella Sampossa, että se oli minulle hyvä koulu. Minulla oli ollut vähän huonompaa koulumenestystä aikaisemmin. Minä en ollut oikein osannut valita minun opinahjoja oikein aiemmin, mutta sitten minä menin Sampoon opiskelemaan just tieto- ja viestintätekniikkaa, löytyi se oma paikka. Ja se oli todella, todella merkittävä vaihe minun niin kuin koulunkäyntiuralla. Et se oli erittäin positiivinen kokemus. Siellä oli todella hyvät opettajat minun mielestä. Siellä pystyi hyvin paljon kommunikoimaan sitä, että mitä haluaa oppia ja vaikuttamaan siihen niin kuin omaan oppimisen suuntaan jonkin verran. Siellä annettiin vapautta siinä, että esimerkiksi kun kirjoitettiin koodia ja jos tuntui, että nyt homma ei luista, niin pystyi lähtemään itse tauolle vähäksi aikaa ottaa taukoa ja sitten tulemaan takaisin. Ja sitten yleensä se ongelma löytyi sieltä, kun oli saanut sen hetken taukoa. Siellä minun mielestä luotettiin opiskelijaan tietyllä tapaa aika paljon. Ja sitten se luottamus niin itseltä ainakin meni myös sinne opettajien suuntaan siinä samalla. Ja se vuorovaikutus oli minun mielestä enemmän kuin pelkästään opettaja-oppilasvälinen vuorovaikutus, joka sitten vaikutti kokonaisuuteen hyvin laajasti. Tyypillinen vastaus varsinkin Itä-Suomesta päin lienee ruotsin kieli. Se oli minullekin hyvin hankalaa. Mutta sen lisäksi oli myös tuolta niin kuin ohjelmistokehityspuolelta PHP ja backendin ohjelmointi. Ne oli semmoisia, mitkä ei oikein luistanut. Ja sen seurauksena yksi opettajista taisi jossain kohtaa mitä lohduttaa ennustella, että sijoit Olli vähän enemmän ehkä bisnesmies. Silloin minä en oikein ymmärtänyt, että millä kulmalla, mutta tänä päivänä minä ehkä näen sen itsekin. Samposta oppi hyvin monipuolisesti semmosia taitoja, joita minä käytän vieläkin minun työssä. Siellä tuli tosi hyvin asiakaskohtaamisista, siellä tuli vähän sukellettiin markkinoinnin puolelle. Se oli hyvin semmoista kokonaisvaltaista se koulutus ja minä koen, että monilla niistä asioista, mitä siellä opetettiin, niin on edelleen minulla käyttöön. Ja joidenkin niiden päälle minä olen rakentanut hyvin vahvasti minun nykyistä uraa. Et tosi hyvin. No, tähän voisi vastata vaikka millä kliseillä tietysti, mutta isoin ehkä vinkki, minkä minä sanon kaikille peruskoulussa sekä vielä ammattiopinnoissa oleville, että kannattaa oikeasti panostaa siihen, että ymmärtää laaja-alaisesti asioita. Minulla oli ongelmana vähän niin kuin ruveta keskittymään liikaa johonkin tiettyihin asioihin ja sitten ajatella, että noita minä en tule koskaan tarviimaan. Ja nyt minä olen huomannut, että minä olin väärässä. Että kannattaa keskittyä siihen, että ymmärtää vähän kaikesta jotain, koska sillä tulee myöhemmin elämässä tosi paljon käyttöä. Tietotyöala on tänä päivänä hyvin vapaamuotoista ehkä jopa. Että siellä on hyvin paljon vapautta päättää omista työskentelymetodeista ja työskentelypaikasta. Voi tehdä etänä, voi tehdä toimistolla. Joissakin paikoissa voi tehdä jopa ulkomailta käsi, jos siltä tuntuu. Tiimityöskentely on toinen tosi tärkeä ja vuorovaikutustaidot. Monia jännittää olla vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa, varsinkin vieraiden ihmisten kanssa, mutta se on taito, joka kannattaa opetella, koska siltä ei oikein voi välttyä tänä päivänä tälläkään alalla.